En tiedä teistä, mutta jos joku keskellä modernia drone-sotaa multa tilaisi 3500 dronea, niin kyllä mun saattaisi herää pari kysymystä, että mihin ne on menossa. En usko kuitenkaan, että se ostaja on ollut silleen, että joo, tuossa naapurin penan kanssa harjoitellaan vähän lennokkien lennättämistä, niin ostetaan nyt muutama ylimääräinen parin miljoonalla, niin jos käy hassusti, niin ei tarvitse sitä ravata täällä kaupasta ihan koko aika. Toki ostajahan voi kertoa mitä tahansa tarinoita, ja jos pöydällä on parin miljoonan nopeat kaupat, niin aika moni meistä saattaisi tarttua niihin kiinni, vai mitä? Kyseinen ostaja ei kuitenkaan ollut kaupat tiskillä silleen, että no, Ida Dimitri tässä morjensta, että hei, mä katsoin, että teillä on varastolla 3500 dronea, että saisiko pienen paljousalennuksen, jos mä ostan ne kaikki? Ja hei, oliko teillä niitä lisäosia, mihin voi kiinnittää sen pommin?